Terve! Tällä videolla tutustutaan Kekon 8x32 katselukiikareihin. Nämä kiikarit ovat erinomainen valinta lähes mihin tahansa tilanteeseen. Ne sopivat niin metsästykseen, lintupongaukseen kuin vapaa-ajan käyttöönkin. Näiden pienikokoisten kiikareiden runko on tehty magnesiumista, minkä ansiosta kiikarit ovat kevyet, mutta silti jämäkät. Painoa kiikareilla on niinkin vähän kuin 500 grammaa, mikä luo ihanteellisen käsittely- ja käyttömukavuuden. ED-lasista valmistetut linssit takaavat veitsentelevät kuvat reunoille saakka ja Kekobright pinnot ja hyvän valon läpäisyn. 8-kertaisella suurennoksella näkökenttä on 136 metriä 1000 metrillä ja lähin tarkennus etäisyys 2 metriä. Laadukkaista materiaaleista valmistetut kiikarit ovat hyvä valinta monipuoliseen toimintaan. Ne kestävät vettä ja ovat kevyet kantaa ja pitää silmillä. Kiikarille tulee mukana kantohihna sekä kantohihnaan kätevästi kiinnittävät okulaari- sekä objektiivisuojat. Mukana tulee myös kovalaukku sekä kovalaukun olkahihna. Tuotetta saatavilla nyt verkkokaupastamme www.asejaera.fi. Voit myös tulla tutustumaan tuotteeseen Turun myymäläämme. Tervetuloa!